just lenkiltä. Vettähän siellä tuossa satoo. No just kerkesin tuo ilman alta pois, sillä vittu uko ilma on nousemassa. On sillä pikkusen tänne aurinko paistanut, mutta muuta aika semmonen pilvinen ilma ollut ja hioostava. Se on just sillä on ukkosta ilmassa, saatana, niin. Vähän jo tuossa äsken jyrähti, että kohta se noussut se uko ilma. Hey girl, you wanna I give you plea suure, tittiriditti, I give you plea suure, tittiriditti, tittiriditti. On vittu pilvinen ilma. Synkkiä pilviä taivaalla. Katsokaa kuitenkin synkkä ilma. Synkkä pilvinen kesäilma. Synkkä pilvinen kesäilma. Voitteko tuntea tuolla tuulessa? Voitteko tuntea tuolla tuulessa sen kiikon? Hormonit nousee. Pillu kostuu. On aika nussia. On aika heittää vaatteet pois. Patun kokkikornerissa tänään. Tuosta ensin vähän kananmunaa. Kananmunaa ja tuolla meillä on kaurapuikulat. Leivät ja siihen. Tuosta mulamista vähän laitetta mulamis jo. Suolakurkkuja. No noin. Amunat ja flammit ja siihen tuikattavaa leivän pieleen. Siitä leivän pieleen kananmunat ja siihen laitetaan suolakurkkuja. Perkele tuosta ja ja ruoka juomas siitä punaista maetta. Siinäpä on tuommoinen pikku välipala. Kananmunaleipää suolakurkulla ja lasi punaista maetta. Ai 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 ai, kyllä jaksaa nussia, kyllä jaksaa nussia, kun nämä syöpi. Ei vittu. Brunolla oli tuossa semmonen lelu, niin siellä oli sisällä tämmönen haakku, niin eihän se, kun se Bruno kuule, niin samaan tien kuule hajotti sen lelu kuule heti. Tämä oli vaan jäljellä siitä. Minä ihmettelin, kun se tämä koirahaakku, minä kuului tuolta, niin semmonen ihmeellisellä iänä, niin se on Bruno suussa tämä, se on syönyt tämä. Sinä olet syönyt tämän. Istu. Terve. Toinen tassu. Ei kun toinen. Ei kun tuo toinen. Toinen tassu. Annapa tänne. Tyrpäkä sulla on tuossa pystyssä. Tuossa on munaa pystyssä. Oot sinä semmonen munamies kyllä, että lenkit on käyty ja näin poispäin. Kyllä se tämä Suomen kesä on semmonen, että jos saa ilmoja välttäis, niin saattais jäädä lenkit kuule vähälle kun saikkeliä. Se tuntuu satava joka päivä nyt, niin monelle ihmisillähän se on just tekosyy se, että nyt sattaa, niin ei voi reinata. Kaikkea keksittään tekosyytä. Huomenna sitten nyt sataa. Sitten jäädään soholle syömään munkkeja, että minä olen itse sen pitänyt sillä, että sillä kun sitä reenottaa, niin kerran kuukkaavassa yksi päivä, niin silloin voi syödä vaikka munkkeja, vaikka kiloon sinä päivänä, mutta se on vain yksi päivä kuukkaavassa, se riittää siihen, että jos nyt on himo jotta syö makkeita tai muuta paskoa, niin yhtenä päivänä, että
Muuta se pitää pitää kurissa se homma. Oluttakin, jos oluttakin ottaa, niin se on yhtenä yksi kerta kuukkaavassa, että tuota. Maksimissaan 2 kertaa kuukkaavassa. Se enempää ei kyllä, ei pysty. En minä kesäkuussakaan nyt, niin en ota olutta kyllä. Olutta, että kyllä reeni kulukkoon niin hyvin, että ei pysty, ei mitenkään pysty kyllä. Ei pysty, en halua rapulata tähän ja pittumasta rapulata ja tämmöstä, että heinäkuussa katso sitten. Se suottaa kun olla hyvällä tuurilla, niin sitä ei tiedä, vaikka se kuule heinäkuukin mennöö. Ei se ota heinäkuusakkaan vielä kehata olutta ottoa, että ne on valintakysymyksiä nuokki, että minä tuossa ensimmäisen sanottu, että kun minä olin siinä 25-vuotias, niin siinä kun ollut siihen asti, niin melkein joka viikonloppu tullut aina kaljoa otettua ja näin, niin yhtenä aamuna vaan sitten rapulossa, niin se alkoi riittämään ne rapulat, että sitä ajattelin, että ei vittu. Silloin sitä alkoi oikeastaan kunnolla sitten urheilemaan. Urheilematta sitä kyllästyi niihin rapuun. Ja nehän on valintakysymyksiä. Kuka haluaa olla 40-vuotiaana sitten, tai 30-vuotiaana toinen jalka haavassa, niin ne on ihan omia valintoja. Että minä valihin se, että minä mieluummin urheilen ja siitä koostan sen loppuelämän, että mutta se on. Ne on jokkaisen omia valintoja. Sittenhän multa on kysytty neuvoja siihen, että miten sitä kannattaa blokaatia aloittaa. Niin, tässä nyt on vuoden näitä videoita tehnyt, niin semmoisen pinkin posi ainakin antaa, että runkkareista ei kannata välittää. Minähän nyt on niihin kanssa kissa- ja hiirileikkiä leikkinyt, että onhan minä näille vihaille, että miske kikkaros niitä nyt sanoisikin, niin lähettänyt aina terveisiä videoilla, mutta ei kannata tehdä sitä. Antaa niihin olla siellä ja lässyttää. Turpa kiinni nyt! Vittu, kun sillä ei ole kukka sillä ovella. Niin kannattaa vaan jättää ne runkkarit ja huutelijat oman arvonsa. Keskittyä enemmän niihin omiin katsojiin ja fanneihin, että niitä riittää, niitä runkkareita aina ja mutta sen pitää, kannattaa se kanava pitää puhtaana alusta pitää sillä kommenttiosiosta, että samaan tien kun sitä tullaan yksikin poikittainen sana, niin panni pieleen heti. Niin siellä on YouTubessa on kanavia, missä on hirmu ralli, kun te kuulee joidenkin noihin kommenttiosioissa, kun sillä ne runkkarit huutelilla, niin ei mitään muuta, ei oma kanava, niin se kannattaa ehdottomasti, niin aina kannattaa pitää se oma kanava puhtana. Ei sinne kannata jäädä lässyttämään jonkun runkkarin kanssa, että mitenkä asiat on, vaan heti banaani vaan pieleen ja Se vituttaa niitä eniten, kun ne ei pysty sanomaan juuta eikä jaata. Ja minä olen se itse piettänyt, että nyt toisella tuotantokaudella niin yksikään runkkari, niin ei saa sekuntiakaan minun videosta tilloa. Että vaikka kävisivät paskantamassa minun rappusille, niin ei tule mainittamaan videolla millään tavalla. Mitä niihin touhuja, niin tai sanomisia, niin se on ihan paras tapa, niin kannattaa pitää se alusta pitää, että ja näin. Mutta eipä siihen sen kummasempia neuvoja sitten oikeastaan ole, että tekkö niitä videoita ja just niitä mitä haluaa ja näin. Tuli muuten mieleen tuossa, että nussiminenkin niin naista kun lähtee naimaan, se on niinku työmua. Siitä alkaa niinku työmua ajatella, kun siinä on nainen perse pystyssä, niin mukavasti sitä kuule pillu kuule kurkistaa sitä välistä, niin se on niinku työ mua. Ja jokkainen nainen on erilainen, jokkaista naista pitää nussia erilailla, ei kaikki samanlaisia ole.
Nykypäivän tullut vaan ensimmäisenä katsottua aina, että onko persereikä paskassa. Joten niin se vaan automaattisesti se silmä sinne tuota, niin heti kiinnittää huomioon, että ei ole vaan peppuria se kakku. Jokaisella naisella on omat mietimykset ja se on hyvä kysyä siltä naiselta, että mistä sä tykkät ja näin. Ja sitten vaan ei kun kielellä tekemään ensipuraisu, vähän niin kuin olue ottaa, niin ensipuraisu, niin vähän sama se on sitten sen pillunnin kanssa, että se niin kuin häpyhuolten väliin sen ensimmäisen työn liukasun tekkö sitä, kun niin lipassa on, niin tullut se ensipuraisu, tullut niin kuin ne ensi maku ja ensi vaikutelma suuhun. Että joo, ja näin, ja siitä se lähtee niin kuin sitten. Sitten, kun sitten jos on oikein hyvä kuule pillu, että sillä on kuule ne pilluaromit on hyvät ja se maistuu kuule, niin sitä kuule voi oikein tyylitellä kuule sitä nuolloa, kun takko meni oikein nokalakki kuule. Se on nokkavartta myöten kuule, niin kielellä työstä niillä nokkakin suottaa sillä häpyhuolten välissä heilua, mutta se ei haittu mitään. Jos se on hyvä pillu, niin ne on raikkaat nesteet kuule, niitä passoo haastella kuule. Näin. Mulla on joskus on tullut ihan semmoista ihottumata. Minä en tiedä, että on tullut ehkä liikko sitä nuammoa tungittua sinne pilluun, niin tota, nokka on ollut ihan punainen ja nuama on ollut ihan sillä niin kuin punainen. Ihan tullut semmoinen niin kuin kirvely ja semmoinen oikein ihottuma nousu, kun on tota, niin tota, sydämellä nuollut sitä pillua, niin tota, sieltä saattaa tulla semmoisia. Mutta se ei haittu yhtä mitään, että kunhan ei mitä taatia tulee nuomaan, niin minäpä demonstroin nyt, että jos minun oven taakse tullut nyt joku, niin mitä minä sanon. Tämä on demonstrointi. Käymäpäs kahtomassa. Mitä vittua nyt vittuu sieltä? Ciao!